Ja vähän noista tavoitteista yleensä ottaen, että mitä sillä sitten sillä datalla ja tilastotiedolla niin on haluttu saada selville, niin tarvetta on ollut sit saada tietoa just tämän alueen asukkaista ja lainaajista, että on voitu saada tietoa, että miten paljon tulee kirjastoon lainaajia eri alueilta, minkä ikäisiä, mitä kieltä puhuvia ja ketkä sitten toisaalta on niitä ei-käyttäjiä, joita ei ole tavoitettu. Ja sitten myös tämmöisistä kirjastojen välisistä eroista tietoa, että onko meillä tämmöisiä tietynlaisia profiileja kirjastoilla lainauksen tai kokoelman perusteella, että niitä on pyritty saamaan selville ja vähän tässä hankkeen aikana on sitten tullut oikeastaan mukaan myös tällaista kokoelmien arviointia, eli sitä kokoelman laatua ja tämmöistä katsottu eri kriteerejä, että esimerkiksi sitä, että kuinka ison osan lainauksesta tai kokoelmista tietty aineisto kattaa, että onko meillä jotain, niin kuin, mikä on todella kysyttyä siihen nähden, miten paljon sitä aineistoa on, tai toisinpäin, että onko sitä aineistoa tosi paljon siihen kysyntään nähden. Ja sitten toisaalta esimerkiksi tämmöisiä kokoelman ikään liittyviä asioita, että mitkä aineistot sitten erityisen vanhoja tai missä on semmoinen tuoreempi kokoelma. Ja tavoitteena on ollut, että saisi ihan tällaisista hyötyä sitten siihen kokoelmatyöhön päivittäiseen ihan hankintaan ja karsintaan ja tämmöiseen. Ja sitten vähän noista tiedonlähteistä, mitä tässä olen hyödyntänyt. Eli kun halutaan saada tietoa sitten tämän kirjastokimpan alueen asukkaista, niin siinä tärkeä tiedonlähde on tuo tilastokeskus, jolla on paljonkin avointa dataa. Osa löytyy niinku kunnan tarkkuudella ja joitain löytyy sit myös ihan postinumeroalueen tarkkuudella. Ja sieltä saadaan sitten vähän tietoa, että minkälaisia asukkaita missäkin asuu ja minkälaisia niin kuin kävijöitä kirjasto tulee. Ja sitten tärkein tiedonlähde on tietysti tuo meidän oma kirjastojärjestelmä. Sieltä saadaan niitä ikään kuin läpileikkauksia kokoelmasta, että miltä se kokoelma näyttää tietyllä hetkellä. Ja sitten tietoa noista yksittäisistä lainatapahtumista ja sitten tietysti hankinnoista ja poistoista ja tämmöisistä. Ja täydentäjänä on sitten toiminut tuo tilastot, noin valtakunnalliset kirjastot.fi kautta löytyvät, että kun on vähän aikaa lopulta ollut tuo kirjastojärjestelmä käytössä, niin sitten taas semmoista pitkän aikavälin muutoksia, niin niihin on sitten ehkä tarvinnut enemmän apua tuolta noin kuin sinne on sitten kerätty paljon pidempään sitä lukuja, ettei ehkä niin yksityiskohtaisia, jos vaikka haluaisi jotain luokkakohtaisia lainoja tai muuta miettiä, mutta sitten semmoisen yleisemmällä tasolla ja se on mahdollistaa myös sitä vertailua näiden valmiiden tunnuslukujen avulla. Ja sitten tarvittaessa on täydennetty esimerkiksi, että mitä niillä tilastoilla, mitä on mahdollista saada e-aineistopalveluista tai sitten tuolta verkkokirjaston puolelta. Ja se, miksi tätä ei ehkä niin kuin ennen tätä hanketta ole oikein saatu niin kuin hyödynnettyä niin paljon kuin olisi toiveena, niin liittyy siihen, että tietojen ulossaaminen kirjastojärjestelmästä on omalla tavallaan aika työlästä, että kohahan on avoimen lähdekoodin järjestelmä, niin sieltä pystyy kyllä paljonkin hakemaan, mutta se ei ole ihan yksinkertaista, että siihen tarvii tämmöisiä SQL-kielen tavallaan hakulausekkeita, millä muotoillaan sitten se, että mitä tietoa halutaan. Että meillä on ollut aiemminkin totta kai semmoisia niin kuin valmiita raportteja käytöstä, että sieltä voi sitten hakea vaikkapa poistotyön tueksi niitä kokoelmatietoja, mutta siinä on sitten monesti se, että tulokset on sitten esimerkiksi tämmöisiä isoja Excel-taulukoita, todella laajoja, että siitä
saa sitä yksityiskohtaista tietoa, mutta sitten jos haluaa semmoista vähän niin kuin kokonaiskuvaa, niin se oikeastaan vaatii jo sitten, että sitä pitää lähteä muokkaamaan johonkin suuntaan. Ja sitten se, että pystyisi yhdistelemään näistä eri lähteistä saatavaa tietoa ja sitten esittämään sen jotenkin visuaalisessa muodossa, niin se olisi semmoista, mitä tässä hankkeessa on sitten pyritty tekemään, että se olisi entistä helpommin hyödynnettävissä siinä kokoelmatyössä tämä tieto, mitä meillä on mahdollista saada. Ja miten tämä sitten on ihan konkreettisesti tehty, niin mulla on ollut tärkein apuväline toi Microsoftin Power BI-ohjelma. Se on tämmöinen ohjelmistopaketti, jonka avulla voi just sinne voi tuoda eri lähteistä noudattua tietoa, esimerkiksi näitä Excel-taulukoita tai muuta. Sitten voi, jos niissä on joku semmoinen yhdistävä tekijä, niin kuin vaikka jos me nyt tuodaan Tilastokeskuksesta tietoa ja sitten KOHasta, niin me voidaan vaikka saada Tilastokeskuksesta tietoa jonkun postinumeroalueen asukkaista ja sitten KOHasta sitten taas vaikkapa lainoista tietoa postinumeroalueen mukaan, niin se voi olla esimerkiksi se yhdistävä tekijä, millä nämä taulukot saadaan yhdistettyä tuolla Power BI:n puolella. Et se on, siinä on aika paljon kaikenlaisia ominaisuuksia, mutta niin kun yksinkertaisuudessaan se lähtee siitä, että siellä yhdistetään niitä eri tietolähteitä ja sitten niistä pystyy sit muodostamaan näitä erilaisia visualisointeja ja tämmöisiä raportteja, mistä sit pystyy tutkailemaan niitä tilastoja. Ja koska mä en tiedä, onko tämä kaikille kuinka tuttu, niin mä ajattelin, että mä näytän ihan yhden pikaisen esimerkin yhdestä raportista. Että voi ihan hetkeksi näytön jakoa tästä. Ihan pieni hetki. Katsotaan tuolta. Niin nyt pitäisi näkyä tämä. Tämä on ihan niin kuin verkkoselaimessa nyt avattu tämä raportti. Nämä on tämmöisiä, mihin voi tehdä monia sivuja. Kun sanoin, että nämä on niin kuin vuorovaikutteisia, niin tarkoittaa sitä, että näissä on sit keinoja rajata sitä tietoa jollain kriteerillä. Et esimerkiksi kun meillä on nämä 12 kuntaa ja niissä sit useampia toimipisteitä, niin sit pystytään katsoa jonkun tietön toimipisteen tietoja vaikka. Mulla on nyt tässä vaikka sitten esimerkkinä tämmöinen karttavisualisointi, mikä löytyy sieltä ihan valmiina, kun se perustuu näihin Microsoftin omiin karttapalveluihin. Ja sitten jos mä valitsin nyt täältä vaikka Porvoon kirjastoauton, niin mä oon nyt valinnut tämän kartan silloin tätä tehdessä nimenomaan esittämään sit sitä, että mistä alueelta tulee eniten lainaajia sinne kirjastoautoon ja sitten se sama tieto on myös tämmöisessä niin kuin taulukkomuodossa, ja tämmöisiä taulukoita voi sit aina järjestellä eri järjestyksiin tarvittaessa, että pystyy silleen tutkailemaan niitä tietoja. Ja nämä tämmöiset visualisoinnit on myös yleensä tällaisia, että tänne kun siirtää aina hiirtä kohdalle, niin sit saa niitä tarkempia tietoja, mitä tänne on nyt valittu, että silloin tekovaiheessa, että tässä just näkyy. Että nämä sillä lailla helpottaa sitä tiedon tutkailua silleen. Ja sitten tosiaan pystyy myös yhdistämään niitä eri tietoja. Mä otin nyt eri sivun tästä, missä on sitten esitetty kartalla sitä, että on näitä Helle-alueen postinumeroalueita. Ne, joissa on sen verran asukkaita, että ne tiedot on siellä Tilastokeskuksen puolella julkisia. Ja sitten verrattu lainaajia, jotka tuolla on käynyt kirjastossa lainaamassa vaikka tietyn vuoden aikana sieltä postinumeroalueelta. Ja sitä verrattu siihen asukaslukuun ja sitten pystytty silleen, tämä näyttää nyt lainaajien osuutta asukkaista sillä lailla, että mitä tummempi väri, niin sitä isompi määrä lainaajia on niin kuin tullut sieltä alueelta siihen asukaslukuun verrattuna. Ja täältäkin pystyy sitten tosiaan katsomaan ihan tarkemmin tietoja.
Että tämä nyt oli ihan tämmöinen yksittäinen esimerkki, että miten noit raportit, että miltä ne konkreettisesti voi näyttää, kun niitä on siellä Power BI:ssa tehty. Mä palaan nyt takaisin tänne PowerPoint-esitykseen. Joo. Ja sitten kun mä sanoin, että mä otan jotain esimerkkejä, no tässä oli oikeastaan vähän tuosta äskeisestä esimerkistä, mitä mä näytin, että minkälaisia tietoja sitten on voitu vaikka näitä asukasdataa ja sitä kirjastojärjestelmän tietoa yhdistellen selvittää, niin kuin vaikka just, että paljonko lainoja on tehty asukasta kohden vuoden aikana eri alueilla, kuinka iso se lainaajien osuus asukkaista on eri alueilla. Sitten vertailla tätä niiden ikäryhmien mukaan, mitkä löytyy sieltä tilastokeskuksen tiedoista, että pystyy sitten sillä tavalla rajaamaan myös sitä tietoa. Ja sitten toisaalta suomen ja ruotsinkielisten asukkaiden määrää voi verrata sitten kirjastossa esimerkiksi suomen ja ruotsinkielisen aineiston lainaukseen tai sitten niin kuin näihin lainaajiin sen asiointikielen perusteella, mikä on valittu sinne järjestelmään, eli sen kielen mukaan, millä he saa kirjaston viestit. Ja sitten just niitä kirjastojen ikään kuin vaikutusalueita, että mistä lainaajat tulee vaikka mihinkin toimipisteeseen. Ja mulla oli tuossa nyt jotain ihan esimerkki tämmöisiä ottanut kuvia noista raporteista, että tässä on vaikka meidän Hellekimpan kunnista toi Raasepori, joka on niin kuin useasta kunnasta liitosten myötä muodostunut, niin se on aika iso alue ja sit sieltä pystyy ehkä löytämään niitä eroja sen mukaan, että missä se lainaajien osuus asukkaista on suurin tai pienin ja sitten myös katsoa sitä toimipisteittäin, kun on monta kirjastoa. Ja sitten toisaalta tässä on sit nyt vertailukuvassa toi, että mitkä alueet on sitten erityisesti suomenkielisiä ja mitkä ruotsinkielisiä. Täällä on enemmän ruotsinkielisiä asukkaita noin yleensä ottaen, mutta sitten toisaalta jotkut alueet voi ollakin paljon enemmän suomenkielisiä. Ja sitten tähän niin kuin kieli- ja ikäjakaumaan vähän esimerkkejä. Tässä on nyt verrattu sitten lainaajien määrää ja asukkaiden määrää siinä kunnassa niin kuin sen ikäryhmän ja kielen mukaan, että nämä tulee tämä jaottelu sieltä tilastokeskuksen aineistosta ja sitten pystynyt vertaamaan niitä lainaajamääriä toisaalta niihin asukasmääriin. Että sitten jos on ollut vaikka sanottu, että asiakaspalvelussa on semmoinen tuntu, että niin kuin ruotsinkielistä lasten aineistoa menee lainaan hyvin, että lapsiperheet lainaa ja koululaiset lainaa ja näin, mutta sitten on vaikeampi tavoittaa niin kuin vaikkapa sitten niitä aikuisia ruotsinkielisiä asiakkaita, niin sitten katsottu, että onko tämä niin kuin myös semmoista, että mitä siellä tilastoissa näkyy. Ja sitten ei pelkästään vaan niinku yhdessä kunnassa, vaan voi verrata myös siihen sit koko Kimpan alueeseen, missä tietysti osa kunnista on vain kaksikielisiä, mutta kuitenkin niin sitä kokonaistilannetta. Ja siellä oli sit yllättävän samanlaisia näitä jakaumia, että tuolla esimerkiksi tietyn ikäisissä koululaisissa niin tosi varmaan aktiivisia lainaajia löytyy sit varsinkin ruotsinkielisiä ja sitten toisaalta näkyy tämä, että täällä sit toisissa aikuisten ikäryhmissä onkin toi lainaajien määrä verrattuna asukkaiden määrään sit isompi siellä suomenkielisten ryhmässä. Tämmöisiä voi sitten esimerkiksi selvittää sitä tietoa yhdistelemällä tämmöisenä ihan yksittäisenä esimerkkinä. Ja toisena esimerkkinä mä tänne nyt otin, kun mainitsin siinä alussa, että meillä on nämä aika vilkkaat kuljetukset ja aineistoa kulkee varausten myötä sit toisiin kirjastosta toiseen, niin näitä on myös haluttu vähän tarkastella tässä hankkeessa ja ehkä pyritty löytämään myös vähän niitä kirjastojen profiileja, että mitä minnekin kuljetettaisiin erityisen
paljon. Ja tämän toi meidän tietokanta mahdollistaa silleen, kun sieltä pystyy vertaamaan sitä, että mikä sen aineiston kotikirjasto on sit verrattuna siihen, että mikä se lainauskirjasto on. Että se ei, jos vaikka kelluttaisi aineistoa niin jossain kunnassa, niin sit se ei tietysti toimisi ihan niin selvästi, että voisi tietää sen kotikirjaston perusteella, että missä hyllyssä se on ollut, mutta esimerkiksi meillä se niin kuin kuntien välillä se vertailu onnistuu, kun kuntien välistä kellutusta ei ole, niin tämmöinen vertailu. Ja sitten kuljetuksista täytyy vähän miettiä sitä, että aina, että mihin niin kuin mitäkin lukuja suhteuttaa, että voi katsoa, että kuinka ison osan se toisesta kirjastosta tulleiden aineiston määrä, niin kuinka iso osa se on kaikista niin kuin vaikka ensilainoista. Ja sitten pystyy toisaalta vertaamaan sitä, että kuinka paljon sieltä kirjastosta on sit lähetetty aineistoa muualle tai kuinka paljon on vastaanotettu muualla. Ja näin, ja koska meillä on erikokoisia kirjastoja, niin tämmöisissä saattaa tulla vähän erilaisia tuloksia. Että vaikkapa pienessä kirjastossa, missä se kokoelma ei ole ihan niin laaja, niin saattaa vähän isompi osuus tulla lainoista sit niin kuin muualta. Mutta silti jos vertaa vastaanotettu ja lähetettyä aineistoa, niin saattaa silti olla, että se kirjasto lähettää vielä enemmän aineistoa kuin vastaanottaa, koska sitten taas niissä muissa isommissa kirjastoissa sit ne volyymit on niin paljon suuremmat, että niitä varauksia lähtee paljon sinne. Sitten jos on halunnut saada selville niitä eroja kirjastojen välillä, niin sitten hyvä tämmöinen, mitä olen käyttänyt, on esimerkiksi se, että katsoo sitä kuljetetun aineiston jakaumaa, että kuinka iso osa siinä on niin kuin mitäkin aineistoa, vaikkapa jos vertaa, onko siinä aikuisten vai lasten ja nuorten aineistoa, tai minkä luokkien aineistoa, tai mitä aineistolajeja, ja sitten pystyy vertaamaan vähän siihen niin kuin vaikka kimpan keskiarvoon, ja katsomaan, että onko tämä, miten tämä kirjasto sitten vaikka poikkeaa siitä näiden kuljetusten osalta. Ja ihan yksittäisenä esimerkkinä otin nyt tänne jotain näitä Sipoon lukuja. Tuossa on ihan niin kuin sitä, että kun on katsottu niitä ensilainoja ilman uusintoja, että kuinka iso osa sitten on jonkun semmoista aineistoa, missä on kotikirjasto jossain muualla, niin tuossa 2019 se oli semmoista reilun 10% luokkaa. Sitten tuli 2020 ja alkoi nämä koronarajoitukset vähän vaikuttaa, sitten se oli jo 16%, sitten alkuvuodesta nyt tänä vuonna suuren osan kirjastosta pysty saamaan aineistoa vain varaamalla se etukäteen, niin sitten tietysti se muualta tulee aineisto-osuus nousikin jo sitten ihan huimasti ainakin joksikin aikaa. Et tuli tietysti vähän tämmöinen poikkeustilanne tähän hankkeen ajalle, mutta kuitenkin pystyy vähän näkemään tätä kehitystä. Ja sitten taas, kun verrattiin täällä vastaanotettua ja lähetettyä aineistoa, niin huomattiin, että sitä vastaanotettua oli hiukan enemmän kuin lähetettyä. Ja sitten kun katsoo niitä jakaumia, niin sitten huomattiin, että kun tämä Sipo on aika tämmöinen lapsiperhepainotteinen kunta silleen, että on paljon ja on tosi paljon kouluyhteistyötä ja tällaista, niin sitten toi sekä niissä lähetetyissä että vastaanotetuissa kuljetuksissa oli keskiarvoa enemmän lasten ja nuorten kirjallisuutta, että sitä sekä niin kun tulee varauksia tehdään enemmän siihen keskimäärin verrattuna näihin muihin kuntiin, ja sitten toisaalta se omakin kokoelma on aika laaja, että sieltä sitten kyllä myös lähtee muualle. Ja sitten taas aikuisten kirjallisuuden puolella meillä oli ihan mielenkiintoinen ero se, että sitä lähetettiin enemmän muualle kaunokirjallisuutta. Ja sitten taas toisaalta tietokirjallisuutta vastaanotettiin keskimääräistä enemmän. Mutta sitten kun katsoi sitä kuljetettua tietokirjallisuutta, niin sitten siellä korostui oikeastaan enemmän tiettyjä luokkia vaan, että ei niinku kaikkea. Et esimerkiksi psykologiaa, elämäntaitoa, sosiaalialan kirjallisuutta, lääket, tiede tai terveydenhoitopuolen ja liiketalouden. Ja semmoinen ihan konkreettinen apuväline, mitä tässä koitin tehdä kirjastoille ja mitä tien, että on sitten hyödynnettykin, on sitten tuolta
sen Power BI-yhdistelyn avulla koota sit listoja semmoisista nimekkeistä, mistä näkyy, että niitä on lainattu jossain kunnassa paljon, mutta sitten siellä ei ole ollenkaan sitä samaa nimekettä niin kuin omana, niin kuin, että kotikirjasta löytyisi sieltä. Että pystyisi näkemään vähän niitä, että mitä siellä on sitten semmoisia mahdollisia aukkoja tai onko jotain, mikä sitten yhdistää vaikka näitä, mitä on varattu. Et esimerkiksi sitten, kun katsoi sitä Sipo-listaa, ja siellähän oli sitten niitä samoja tietoluokkia, mitä mä äsken mainitsin, ja sitten löytyi vaikkapa sosiaalialan ammattikirjallisuutta paljon, niin tämmöisellä pystyy sitten tosiaan tarvittaisiin täydennys hankkimaan, jos on semmoista vaikka ammattikirjallisuutta, joka on edelleen ajankohtaista ja jolle on kysyntää. Ja sitten taas toisaalta myös miettimään, että okei, jatkossa aineistohankinnassa voisi olla hyvä kiinnittää huomiota tämän aihepiirin kirjallisuuteen. Ja näitä toivottiin sitten ihan niin kuin säännölliseen käyttöön ja on tarkoitus vähän testata sitten, että kuinka usein tämmöisiä pystyisi kokoamaan, että niitä varauksia olisi jo kertynyt jonkin verran ja sitten hyödyntää eri kirjastoissa. Ja otan vielä tähän muutaman sanan tuosta kokoelma-arviointiin liittyen, kun mainitsin, että tässä hankkeen yhteydessä on sitä tehty, että on etsitty vaikka näitä tämmöisiä erilaisia tunnuslukuja, mitä kokoelmasta on mahdollista ottaa ja millaisia suosituksia vähän vuosien varrella on ollut tai muiden kirjastojen tämmöisiä asettamia linjauksia siihen, että mikä vaikka olisi hyvä olla uuden aineiston osuus kokoelmasta tai jotain suositushankintamääriä asukasta kohden. Tai sitten on voitu vertailla sitä eri aineistojen niin kuin suhteellista kiertoa, eli kuinka paljon se tietty aineisto kattaa kokoelmasta ja toisaalta kuinka paljon lainoista, että kiertääkö se suhteessa muuhun aineistoon paljon vai vähän, tämän tyyppisiä juttuja. Näissähän olisi vaikka kuinka paljon mitä me on toteutettu ja näin, mutta otan nyt ihan jonkun esimerkin nyt vaikka tuohon kokoelman ikärakenteeseen liittyen, että tässä kun tarkasteltiin, niin huomattiin, että meillä on kun otettiin tämmöistä, että mikä on julkaisuvuodeltaan alle 5 vuotta vanhaa tai yli 10 vuotta vanhaa siellä tietokannan perusteella, niin pystyi huomaamaan sitä eroja, että esimerkiksi lasten ja nuorten kirjallisuus on uudempaa, että sieltä on enemmän sitä vanhempaa karsittu ja on sitten uuttakin hankittu. Ja sitten toisaalta taas esimerkiksi tietopuolella oli enemmän vanhaa kuin Kauno, eli siellä on sitten enemmän sitä tämmöistä vähän niin kuin karsintatarvettakin ja sitten että mitä pitää tarkastella enemmän. Ja minun ihan vain yhden esimerkkikirjaston lukuja tästä vaan otettu, että kun on ollut tämmöinen pienempi hyvin niin kuin lasten ja nuorten kirjallisuuteen painottuva kirjasto, että sieltä annetaan paljon lanua ja sitten toisaalta kokoelmista sen osuus on ollut pienempi kuin sitten lainauksesta selvästi, ja sitten taas kun katsoo aikuisten puolella, niin sieltä on ollut Kauno suhteessa kokoelman kokoon lainatumpaa, ja sitten tietokirjoja on ollut niin kun suhteessa tosi, tosi paljon. Ja sitten tämmöinen on varmasti, mitä on jo niin kun uutuushankinnassa, sitten katsottu hankintalukuja näkee, että on jo niin kun lähdetty hakemaan sitä uutta tasapainoa siinä. Sitten oikeastaan seuraava askel se, että miten sitä vanhempaa aineistoa kannattaisi karsia, varsinkin jos on tulossa tämmöisiä tilamuutoksia, että hyllytila vähenee, että kokoelmaa täytyy pienentää, niin sitten pystyy enemmän kohdistamaan karsintaa sit sinne, missä on sitä vanhinta aineistoa niin kuin kokoelman ikärakenteen perusteella, ja sitten toisaalta kun katsonut niitä kiertolukuja, niin sitten myös vähemmän lainattua aineistoa. Siellä on ihan sit pystynyt saamaan tämmöistä, niin kun, että tuossa on esimerkkinä vaikka pääluokittain vähän noita tietoja sieltä Power BI:n puolelta. Ja sitten aina hankkeessa tietysti hyvä miettiä, että mikä sitten on se seuraavaksi, mitä tehdään. Niin tässä on ollut ehkä laajempana tavoitteena myös löytää jotain semmoisia yhteisiä linjauksia tässä kokoelmatyössä, kun meillä on tämä seudullinen yhteistyö, että mistä voisi olla hyötyä. Et hankinnan suhteen onkin jo sillä tavalla
edennyt, että on noita uusia kilpailutuksia meneillään ja tämmöistä niin kuin yhteiskilpailutusta. Ja sitten toisaalta vaikka tällaisissa kuin varastoinnissa, että kun se on tietysti semmoinen, että harvemman kirjaston tarvii sit varastoida niin paljon, kun on tällaista yhteistyötä ja monesti isoimmissa kirjastoissa kattavia varastoja. Ja sitten toisaalta semmoinen, mitä olisi niin kuin hyvä tässä saada, että tässä tilastojen käytössä on semmoista jatkuvuutta tämän hankkeen jälkeenkin, ja siinä just on varmasti apuna nämä, että KOHA-kirjastoilla on vähän tällaista yhteistyöryhmää nyt tämän tilastojen suhteen alkanut, niin että saisi sitä jatkossa sitä tietoa, että se ei vaatisi niin paljon semmoista manuaalista pyörittelyä ja yhdistelyä, vaan että tiettyjä asioita pystyisi vaikka saamaan vähän automaattisemmin, niin se olisi aina niin kuin helpottaa siinä työssä. Ja mä tähän esityksen loppuun, kun mä tiedän, että tämä tulee sinne arkistoonkin talteen, niin mä ajattelin, että jos toi Power BI on semmoinen, mikä jotakuta kiinnostaa tutustua, niin mä laitoin tähän muutamia linkkejä mukaan, mistä olen siis itse hyötynyt tässä hankkeen aikana, koska en ollut tätä ohjelmaa käyttänyt ennen kuin olen ollut tässä hanketyöntekijänä, niin siitä on sitten ollut hyötyä, että sitä aineistoa siihen opetteluun kyllä on löytynyt ihan kivasti. Ja tämä oli tämä mun osuus, mutta nyt voitaisiin ottaa jotain kysymyksiä ja keskustelua. Sinne on varmaan jotain tullutkin jo esityksen aikana.